Tero tulee loistavasti. Tero tulee jälleen kerran, ei tämä mies huonoja juoksuja. Ja siinä tulee sitten Salo-Jukolan voittajajoukkue. Jonne Lehto, Tuomas Mattila, Jarkko Liuha, Janne Vekman, Baptiste Rollier, Simo-Pekka Finke ja Tero Föör ankkurina. Vehkalainen Veikot voittaa Salo-Jukolan 58. Jukolan viesti. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Veikot, olette sen ansainneet sekä totta kai nämä juoksijat, mutta koko seura. 8 tuntia 18 minuuttia, 6 sekuntia kesti tämä mieletön urakka voittajana Vehkalahden Veikot. Some of my back.